istumme taas kirjakamarissa ja puhutaan tänään Mika Valtarista. Vuonna 1908 syntynyt Mika Valtari oli tunnettu suomalainen kirjailija. Hänen laajaan tuotantoon kuuluu suuri määrä kestäviä menestysteoksia, mutta pääteoksena pidetään romaania Sinuhe egyptiläinen. Se on historiallinen romaani, joka ilmestyi vuonna 1945 ja josta tuli nopeasti kansainvälinen menestys. Vuonna 1969 antamassaan haastattelussa Mika Valtari sanoi teoksestaan: "Minun on nyöresti myönnettävä, että Sinuhe on ilmeisesti paras kirjani, jota en ole pystynyt sen jälkeen enää ylittämään. Se on todella eräänlainen siihenastisen elämän katsomukseni summa. Kun nyt tämän kirjan pysäydyttämänä ajattelen itseäni ja omaa kirjailijan kehitystäni, on onnellinen ajatukseni se, että olen saanut elää sen mukana mielikuvitukseni rikkaassa maailmassa täydellisesti ja pohjattomasti." Romaanin tapahtumat sijoittuvat muinaiseen Egyptiin farao Eknatonin valtakauden aikoihin. Päähenkilö on orpo Sinuhe, josta tulee monien värikkäiden vaiheiden jälkeen faraon henkilääkäri. Hän matkustaa Syriassa, Babylonissa ja Heettien keskuudessa. Romaani seuraa Sinuhen elämäntarinaa sen katkeran loppuun saakka, jolloin iäkäs Sinuhe käy läpi lyhyitä onnenhetkiä ja monia pettymyksiä. Teos on historiallisten yksityiskohtien kannalta erittäin tarkkaa. Romaanissa pohditaan tieteen ja uskonnon yhtymäkohtia, myös yhteiskuntajärjestelmiä, kuninkaan ja orjan eroa ja yhtäläisyyttä sekä faraon jumalallisuutta. Monissa paikoissa liikkuva Sinuhe kokeilee monia ammatteja, halveksitusta ruumiinpesijästä faraon lääkärin saakka. Romaani kuvaa eri ammattiedustajien ja kansankerrosten elämää ja tapoja faraoiden aikana. Kirja perustuu faktoihin siinä määrin, että jotkut ulkomaalaiset kirjailijat olettivat tekijän olevan egyptologi. Valtari otti myös taiteellisia vapauksia. Esimerkiksi Egyptissä ei laskettu lapsia korissa Niiliin. Sinuhen Otto vanhemmat Senmut ja Kipa löytävät pojan kaislaveneestä ja kasvattavat hänet. Sinuhe tuhlaa omaisuutensa petolliselle naiselle ja lähtee Egyptistä vuosien ajaksi. Palattuaan Sinuhe päätyy hovilääkäriksi ja hovissa hän kuulee vanhalta hovinaiselta, että kuningatar Teije on jättänyt vanhan faraon ja Mitanin prinsessan lapsen kaislaveneessä Niiliin, ja Sinuhe aavistaa olevansa kuninkaan jälkeläinen. Sinuhe menettää rakkaansa ja osallistuu vallanpitäjien juonitteluihin. Hänestä tulee varsin katkera ja hänen ajatustapansa muuttuu hyvin pessimistiseksi. Hän työskentelee köyhien töissä ja puhuu heille kaikkien ihmisten tasavertaisuudesta. Ajatukset eivät saa vastakaikua edes heidän keskuudessaan. Sinuhen ystävä farao Horemheb pelkää hänen aiheuttavan levottomuutta kansassa ja karkoittaa hänet maanpakoon vankeuteen. Kuten monet muutkin Valtarin historialliset romaanit, Sinuhe egyptiläinen käsittelee todellisen maailman ja aatteiden ristiriitaa.
Yhtäläisyydet eivät kuitenkaan ole kovin suoraviivaisia tai selviä. Valtarin mukaan sisimpänä oli myös tarve sodan painostavien vuosien jälkeen, ikään kuin elää toinen täydellisesti mielikuvitukseen vapautava elämä, jolle vain tuo etäinen sodan kohu antoi taustaa ja myös joitakin oivalluksia valtapoliittisista näkemyksistä. Romaani on todella rikas ja monitasoinen. Nuori lukija lukee sitä eniten tarinana ja seikkailuna, mutta aikuinen tunnistaa myös kokonaisvaltaisia teemoja. Minuun iski voimakkaimmin kirjan uskontokritiikki. Jähmeää uskontoa kritisoidaan erityisesti kirjan alkuosassa, kun kuvataan Ammonin papistoa ja heidän vallonhimoista tukahduttavaa otettaan Egyptistä. Mutta idealistinen uskonto vasta kyytiä saakin farao Eknatonin aaton uskonnon kautta. Hyvin ei käy kummalkaan suuntauksen kannattajille. Vain lääkäri Sinuhe näkee ihmisen alastomana syntymän ja kuoleman hetkellä. Lääkärille ei mikään saa olla liian pyhää, eikä hän kumarra muuta kuin kuolemaa. Se oli isäni opetus. Siksi epäilin, ja kaikki mitä 3 vuoden aikana olin temppelissä nähnyt, oli kasvattanut epäilystäni. Mutta ajattelen, ehkä isäripun takana kaikkein pyhimmän pimeässä on jotakin, jota en tiedä. Ehkä Ammon on ilmestyvä minulle ja antava sydämelle rauhan. Tätä kaikkea ajattelen harhaillessani temppelin maallikoille sallitussa käytävässä, katsellessani värillisiä pyhiä kuvia ja lukiessani pyhiä kirjoituksia, jossa kerrottiin, miten määrättömiä lahjoja faraot olivat sodistaan tuoneet Ammonille Jumalan osuutensa saalista. Sinuhe menettää uskonsa Jumaliin. Tai siltä näyttää aina kirjan loppumetreille saakka. Kauheimmillaan uskonnon varjo näyttäytyy sinuhen rakastetun kreetalaisen härkätanssija Minean kohtalossa. Minea on yksi sinuhen 3 tärkeästä naissuhteesta. Uskonnon lisäksi kirjan suuria teemoja on valta. Lääkäri Sinuhe uskossaan hiihkeä farao Eknaton ja realistinen sotilas Horemheb ovat 3 eri puolta faraon valtaistuimen ympärillä, jossa riittää kuhina muutenkin, kun kuningasperheen jäsenet ja hovinjäsenet pelaavat omia pelejään. Sinuhe, egyptiläinen, on hämmästyttävän sujuva lukukokemus. Kirjassa on todella tasapainoinen rakenne, eteenpäin menneen koko ajan. Samalla lukijalle loihditaan elävä, rikas, monipuolinen, säkenöivä kuvaus muinaisesta Egyptistä. Kirjan kieli on kaunista, ylevää, runollista, monipuolista. Valtari-tutkija Ritva Haavikon mukaan kirjassa esiintyy paljon raamatullisia viitteitä, erityisesti saarnaajan kirjan lause "Niin on aina ollut, niin on aina olevaa" esiintyy teoksessa toistuvasti. Valtari ammentaa myös paljon aineksia raamatun tapahtumista ja kielestä. Kaislavene, palava pensas, aton uskon rinnastuminen kristinuskoon, kuitenkin välteen huolellisesti liian suuria rinnastuksia. Mikäli sinuhin tarina on jostain syystä jäänyt lukematta, kannattaa ehdottomasti tarttua kirjaan.